Okei, mitä sanotaan? Puhutaan opiskelusta ja koulusta. Se on vakava aihe. Se on vakava. Meillä on ihan oikeasti erittäin poliittinen, vakava aihe, kouluun liittyvä aihe. Kouluun liittyvä aihe. Politiikkaa ja koulua yhdistävä aihe. Eli viime aikoina otsikoissa pyörii nyt metsästyksen opetuksen tuominen kouluun, miten se nyt tolleen pukisi sanoiksi. Niin. Me olemme hyvin järkyttyneitä tästä asiasta. Siis kyllä me tiedetään, että okei, ollaan puhuttu, että joo, lisää valinnaista aineita kouluja, luovia aineita. Mehän tiedetään parhaiten, kun olemme Kalliosta. Että miten tärkeitä nämä luovat aineet ovat meille opiskelijoille, jotka tuovat mukavaa vaihtelua arkeen. Mutta mitä ihmeen luovuutta on, niin kun lähtee metsästämään jotain hirviä ja tappaa niitä? Onko jotain luovaa? Onko jotain luovaa? Niin. Metsästäjät, kertokaa meille, onko se jotain luovaa? Se on niinku kysymys teille. Minä en ymmärrä. Se luovaa mihin. Mä en kyllä siis perehtynyt siihen asiaan nyt vielä. Mun täytyy myöntää paremmin. Voin perehtyä siihen vaikka joskus. Siinä on kone, läppärillä. Niin, kone on tossa vieressä, mutta ei, sit on hyvä idea. Mä otan koneen tähän. Luetaan se aihe vaikka ja tästä loppuu heti akku. Niin loppuukin. Voitko vielä löytää jotenkin se sivun sieltä jotenkin? Nyt mä oon tästä 39% jäljellä, tästä riittää ihan hyvin. Okei. Mä menen Ilta-Sanomien sivulla, se on mahdollisesti paras sivu, mitä tiedät. Se on, hei, paras. Hei nyt niinku, hei Ilta-Sanomat meille rahaa, me just niinku mainostin teitä, niin kato. Niin, mä muuten piilomainontaa. Piilomainontaa. Mun pitää varmaan toiseen. Ei se enää piilomainontaa, kun me mainittiin sillä isot. Onks tää nyt valmistaa sun blogi? Joo, se on valmis. Mä selitin sen kaikkea itsestäni. Käykää lukemassa. Se on Ottakaa yhteyttä. Meidän ensimmäinen postaus lähti nyt. Niin. Että kannattaisi käydä lukemassa. Sitten tämän jälkeen tulee sieltä. Me voidaan seuraavaksi kerran ottaa tästä vielä valmiiksi. Otetaan vaan joku random aihe ja ruvetaan puhua siitä sitten vaan. Hei, mitä siinä luki? Dennis Rodman katuu radioseksiään. Oho. Kuka harrastaa radioseksiä? Tässä outo ehdotus. Tuossa Kiviniemestä. No niin, nyt me luetaan tää aihe, niin nyt me voidaan niinku tavallaan, me tuodaan tää aihe nyt tähän ihan oikeesti tarjottimella nyt tähän esille, niin nyt meillä on tavallaan, me ei nyt vedetä meidän argumentteja niinku päästä, vaan meillä on niinku pohjana tää argumentti. Niin, tai me ollaan parhaita kyllä siitä, että me vedetään argumentteja vaan hatusta. Että me vaan Pääministeri Kiviniemi, metsästystä opetettava kouluissa. Pääministeri Mari Kiviniemi asettui viime viikolla omalla arvovallallaan tukemaan Suomen Metsästäjäliittoa, joka haluaa metsästyksen sisällyttämistä kouluopetukseen. Enää puuttuu konkretia. Metsästäjäliitossa ei ole vielä ehditty syventyä vuosi sitten tehtyyn aloitteen konkreettisiin yksityiskohtiin. Liiton Jahti-lehdelle myöntämässä haastattelussa tää on ihan sikapitkä tää artikkeli ihan oikeesti, mä en jaksais kyllä lukea tätä. No ei kyllä lueta, mutta siis asia on niinku näin, mä voin lukea tätä hei oikeesti, menkää niinku johonkin sivuille, mistä pystytte lukemaan uutisia ja lukekaa tää juttu, mutta sä voit nyt tässä antaa sun erittäin hyviä perättömiä argumentteja, joilla ei ole mitään tukea. Hei, mä oon lukenut tän jutun kuulee. Mä en oo lukenut tätä, mä oon ainuttakaan lukenut tätä. Mä luen tän nyt, niin sä voit puhua jo siitä, niin mä katson, että missä mennään. Kiviniemi, mitä sä oikein ajattelet? Mun pakko kysyä, että liittyykö tää muuten yläasteeseen vai lukioon? Onko lukeekin se muuten siellä? Sitä mä en muuten muista yhtään. Mä en usko, että tää välttämättä liittyisi lukioon kyllä. No sitten ei oo niin väliä. Mutta me voitaisiin ottaa kantaa, koska mun mielestä kuitenkin kyllä mekin oltiin, mä olin osoittamassa mieltä silloin niitä yliopistomaksullisiksi juttuja vastaan. Niinpä, me otetaan kaikkeen kantaa tässä. Niin, ja me ei olla vielä yliopistossa. Niinpä, mä en edes tuskin menenkään koskaan yliopistossa. Ei se niin väliä. Meillä on aina mielipide kaikkea, se on hyvä juttu, eikö niin? Yleensä ainakin. Mut joo, metsästystä kouluun, anteeksi mitä? Siis miten ne mennään niinku rahoittaa sitä? Niinku kaikille on niinku jostain koulua, jotain kämäsiä, jotain pyssyjä lähdetään metsästämään jotain lintuja sinne, niin ammutetaan harakoita. Tässä on, milloin metsästyksen opiskelu voi aloittaa yläasteiässä? Perustietoja voi tietysti jakaa teoriapohjalta jo aiemmin. Sillä niinku ekaluokkalaiset käy siellä katsomassa, että miten kootaan niinku ase sille kivääri. Tässä teille kivääri, kootkaa vasta. Herra Jumala, tää on ihan oikeesti konkreettinen juttu. Kuin? Siis
Asiakirjapohjalta ei vielä metsästä mitään, milloin nuoria voi johdattaa käytäntöön. Yläasteikä on siinäkin hyvä. 15-vuotiaana voi saada aseenkantoluvan. Uuden aseluvan jälkeen saa rinnakkaisluvan vanhemman aseeseen, mutta silloinkin pystyy metsästämään itsenäisesti. Eli siis no ihan oikeesti, siis mä ajattelin, kun tästä alkoi hyvin tää artikkeli, nyt kun mä luin sitä. Että sitä ei ole tulos koskaan. Ei vaan kun se alkoi siitä, että se oli ihan fiksu, niin kuin, että biologiassa opettaisi miten riistaa näitä voidaan käyttää hyödyksi. Tämä on se oikeesti niinku ihan fiksu juttu, mutta mä en ihan oikeesti uskonut, että niinku ne halusivat lähettää porukkaa ihan oikeesti metsästämään. Sille 15-vuotiaillekin metsän keskellä. Kun ne kaikki kuolee. Mulla on meidän pihallaan siti. Kuinka stadilaisia jossain metsästä jossain kiväärin kädessä, mitä me tehdään täällä? Pitäisi ilmaista väärinpäin. Okei, nyt tulee valinnainen aine, että hei, jos te haluatte metsästyksen niin opintosuunnitelmaan tai jotakin, tehkää sitä valinnainen. Koska me ei haluta yhtään kuolonuhreja. Mä luulen, että sitten tulee, koska aina miten tyhmää se olisi oikeasti laittaa jotain 15-vuotiaat pikkulissuja jonnekin aseen kanssa. Metsästämme sitikaneja täällä. Ei mitään järkeä. Mut joo, tässä oli meidän mielipiteemme asiasta. Ei kiitos. Ja jos tulee niin vapaaehtoiseksi. No toi on niin oikeesti niin jotenkin niin outo ajatus, että varmaan vanhemmat ihmiset voi vielä jotenkin... Mä en tiedä, onkohan siitä... Varmaan se on hirveän niin huonoinen asia silloin aikoinaan, että... Lähdetään metsästämään. Niin no hei, mutta oikeesti lapset lähti maalla mukaan isänsä kanssa metsästä pellolle ampuu lintuja tai jotain. Mä voisin kuvitella asiaa näin, mä en niinku yhtään nyt ole varma, niinku, onko ollut asiat niin... Mutta ainakin mun näkökulmasta tää kuulostaa ihan tosi niinku älyttömältä. Älyttömältä. Mulla on muuten yksi kysymys, onko toi nauhoittanut ollenkaan toi video? Mä en yhtään tiedä. Jos ei ole, niin aika epic fail. Voi vittu. Niin, mä haluan soittaa sulle yhden biisin. Mä en tiedä kuuluuko toi tunne. No voidaan kokeilla. Katsotaan toimiiko. Jos se ei toimi, niin sitten klipataan tää pois. Mä kuuntelin tää eilen ensimmäistä kertaa. Mun mielestä tää on tosi hyvä. Mä en ole ihan varma kuuluuko tää tonne asti, mutta me voidaan laittaa sen. Täysille vaan. Nyt se on täysin. Okei. Okay. Sano yleisöä. Studiovieras. Tai tuleeko sittenkään? Ei tarkkaan tulla. Sieltä se tulee. Noniin. Studiovieras saapuu. Sä voit esitellä sieltä sit samalla. Otapa tää syliin. Joo. Tule tänne. Sissi. Siinä se tuli. Tässä on meidän maskotti. Onko se meidän maskotti vai? Froggy's Tic Tac Chibber. Okei. Ja villakoira. Se kutsutaan Sissiksi. Se ei tykkää musta. No kyllä se tykkää. Se syö mut. Kakualla. Kyllä se halus liittyä seuraan. Oi, onko tykkää susta? Joo, terve. Voi. No nyt se kuitenkin puree taas. Näin hyvin. Mutta joo, mä en itse asiassa tän tyylistä oikein musiikista niin välitä. Kuten musta vähän ehkä saattaa huomioon. Mä kuuntelen vähän. Kuunnelkaa! David Guetta ja Rihanna. Who's that chick? Mä lausin ihan väärin. Kuunnelkaa mielenkiinnosta ihan oikeesti. Siis te voitte muodostaa tästä ihan oman mielipiteen. Ei tarvitse olla aina sama mieltä. Ei, tää on ihan hyvä juttu, että Jenny on eri mieltä. Ja mä oon toista mieltä. Menkää kuuntelemaan My Chemical Romancen uusi levy, se on hyvä levy. Mä näytän meille sen 5 sekunnin tällä niinku. Ne. Hei, minä äsken kävi niin, että tosiaan toi video katkesi silleen, että me oltiin 20 minuuttia puhuttu, niin ei saatu lopputervehdys tähän. Niin, mutta nyt me saadaan lopputerveystä hei ja seuraavaa kertaa, joka on sitten joskus. Niin, sit kun me ollaan vaan saatu tää eka edes nettiin asti. Niinpä. Ja jos joku kattoo sitä edes joka. Noniin. Wow. Fade out.